Moi. Tämä video on nyt suomeksi ja englanniksi, koska tämä ei ole varsinainen suomen kielen opetusvideo, vaan mä kerron, miten opiskelijana voit käyttää Kimaran Ykäänkö vai Ykiinkö Highway to Hill-kirjaa. This video will be both Finnish and English, because it's not a Finnish language learning video as such. But I'm going to tell how to use Ykäänkö vai Ykiinkö Highway to Hill book as a student. Firstly, to whom this book was meant. Kenelle kirja on tarkoitettu? Se on tarkoitettu kaikille, jotka ovat perus- tai keskitasolla kielitaidossa ja haluavat parantaa kielitaitoaan tasolle 3 tai 4. It's meant for anyone who is on basic level and want to improve as a language user to go on to the intermediate level. Se on tarkoitettu myös ihmisille, jotka haluavat osallistua kielitestiin. It is meant also for people who want to test their language skills. So it's both language and techniques. Se on kieltä ja tekniikkaa. Tämä kirja keskittyy tuottamisen taitoihin, eli puhumiseen ja kirjoittamiseen. This book focuses on productive skills, meaning speaking and writing. Löydät paljon erilaisia harjoitteita varmasti ymmärtämisen taitoihin. You will probably find a lot of different exercises for practice your understanding. Eli tämä on tuottamisen puhumiseen ja kirjoittamiseen. Sinä voit harjoitella kirjan kanssa itse, mutta on aina parempi, että sulla on opettaja, joka voi antaa sulle palautetta, kun sinä puhut tai kun kirjoitat. You can practice with this book alone, like self-learning. But I suggest that it would be a good idea to have a teacher with you, because the teacher can give you feedback of your speaking and also about your writing. Kirjassa on 7 eri teemaa. There are 7 different themes in the book. Kaikki teemat ovat lähtöisin eurooppalaisesta viitekehyksestä. All the themes are from European framework of languages. Idea on, että yhdessä teemassa sinä harjoittelet siihen teemaan liittyvää kieltä ja sanastoa. Idea is that within one theme you will practice the language and the vocabulary, of course the grammar, about that one particular theme. Esimerkiksi vaikka terveys ja hyvinvointi. Health and well-being. Tässä sinä harjoittelet erilaisia tilanteita, miten kerrot, että olet sairas, miten puhut vaikka lääkärin kanssa, miten varaat ajan lääkärille, mikä sinun mielestä on terveellinen ruokavalio ja niin edelleen. Kaikki, mikä liittyy terveyteen ja hyvinvointiin. So in this theme, you will practice all the things that are somehow related to health and well-being. For example, you learn to practice how to speak with the doctor, how to book a time or an appointment for the doctor, how to talk about healthy diet, and so on. Jokaisessa teemassa on samanlainen rakenne. The structure is the same in all the themes. Jokaisessa on lämmittely, dialogit, reagointi, kertominen, mielipide ja sitten kirjoittaminen. In all of these you will see lämmittely, which is warm up, dialogit, dialogues, reagointi, reacting to different situations, kertominen, telling about something, mielipide, opinion. Nämä kaikki ovat myös tehtävätyyppejä, jotka ovat samanlaisia kuin YKI-testissä. These are the task types that are the same as in YKI exam.
Korostan, että tässä kirjassa ei ole yhtään oikeaa ykitehtävää. I want to emphasize that there is no real UKI exam tasks. Task types are similar, the situations vary, but these are not the ones that have been or are in the exam. Nämä ovat Gimaran treenitehtäviä. These are meant for training purposes, nothing else. Katsotaan vaikka teemaa vapaa-aika. Let's see the theme, vapaa-aika, free time. Ensin on lämmittely, warm up, lämmittely. So kind of that you can warm up yourself to the theme which is going to come. Täällä on sanoja, joita voit treenata alijaksena, eli selittää, mitä sana tarkoittaa. Tai voit itse keksiä, miten käytät tätä sanaa. You can practice these as a game like alias, that you are explaining what is the word without saying the actual word with your friend. Or you can pick up any different kind of method that you are practicing these certain vocabulary. Kaikki sanat liittyvät teemaan. They all are related to the theme somehow. Sitten täällä on paljon lisää vielä sanoja. Seuraava tehtävätyyppi on dialogi, dialogue. Tässä tehtävätyypissä tämä on sinun, mitä sinä harjoittelet, sinä näet. Sinä puhut nämä. Jos harjoittelet yksin, tämä dialogi toinen löytyy Gimaran SoundCloudista. Voit käyttää sitä. Jos sinulla on opettaja tai kaveri apuna, kaveri katsoo tätä sivua ja sinä puhut tältä sivulta. Eli voit harjoitella SoundCloudin kanssa tai kaverin kanssa. Tai jos harjoittelet yksin, toki voit myös lukea. Mutta parempi on, että pääset rytmiin kuunnella SoundCloudista. So, you can do both. If you are practicing alone, all these dialogues can be found in Gimara SoundCloud, where you can hear this side and you are speaking to yourself. As well and reacting to the situation, or if you are practicing with a teacher or a friend, this is your teacher's or the friend's page, and this is yours. And this is what you will say in the dialogue. And these are the instructions, what you're supposed to say in that situation. Eli tässä sinulla on ohjeet, mitä sinun pitäisi sanoa tässä tilanteessa. Tärkeintä on tietysti, että sulla on hauskaa, kun sä opit suomen kieltä. Ja toivottavasti tämä kirja auttaa sua siinä. The most important thing is of course that you will have fun when you are learning Finnish language. And we hope that this book helps you with that. Se on tarkoitettu myös siihen, että osaat käyttää kieltä oikeissa tilanteissa Suomessa. It is meant also for that you can use your language in real life situations in Finland. Toivottavasti käytät paljon suomea, puhut paljon suomea joka päivä ja opit joka päivä lisää. I hope you will learn a lot of Finnish and you are using the language daily. Have fun. Oppimisen pitää olla hauskaa.